Näin saavuimme tänne Aleksis Kivenkatu 78 asuntoon. Ja tästä jatkamme olohuoneeseen, jonne mahtuu myös ruokapöytä, samoin kuin ihan kunnollisen kokoinen sohvaryhmä. Ja olohuoneesta päästään myöskin lasitetulle parvekkeelle. Takaamme avautuu ovi makuuhuoneeseen, joka sekin on mukavan kokoinen. Makuuhuoneesta on toinen kulku keittiöön, josta löytyy kaikki tarvittava. Keittiön toinen kulku on täältä eteisen puolelta, josta on käynti myöskin kylpyhuoneeseen. Kylpyhuone on remontoitu putkiremontin yhteydessä vuonna 2011. Takanamme on ovi kolmanteen huoneeseen, joka sekin on mukavan kokoinen. Molemmissa makuuhuoneissa löytyy myös runsaasti kaappitilaa. Ja näin päädymmekin tästä takaisin eteiseen.